Mun nimi on Saani ja mä oon tämän seuraavan homman juontaja. Mitä saadaan, kun hosutaan tähän huono käsikirjoitus hirveellä kiireellä? Silloin saadaan ohjelma putous. Mutta vielä huonommalla mallilla on tämän ohjelman tekeminen, niin kuin kohta tulette huomaamaan. Tämä on vain kuolemaa. Ja nyt tulee ensimmäisen jakson päävieras, eli Rotten Saunan median Keijo Niinimaa. Terve Keijo, miten menee? Missä oikein tulit? Sulla on vähän havui päässä. Tääks sua siistiä vähän niinku keikka alkaa? Mä olin eilen baarissa, mä en muista mitään. Tunnet sä nää kaikki kaverit täällä? Koska mä en edes tuntenut sua. Tuolla Tomilla on tosi ihanat hiukset. Sillä on ihanat hiukset? Joo, siis niinku silleen, että jos mulla olisi rassat, niin mulla olisi just tollaset. Mut niinku sen lisäksi toi Seinäjokinen Ilkka on ihan persiistä. Ai jaa, onks sulla jotain riitaa siis? Vaasan ratapiha, selvä. Selvä. Ei muuta kuin pidetään hauskaa ja katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, tervetuloa päivääni. Tänään leikitään leikkiä nimeltä Kiisselin Vimmo. Idea on... Tomi, kuuntelit sen. Niin, idea on niinku se, että meillä on tässä pullo kiisseliä. Tää pyöräytetään, aina kun se pysähtyy kohdalle, jokainen ottaa huikaa. On nyt semmonen soittimeen. Se lähtee tässä. Valmis. Valmis. Oliko se mullut? Ristu saata. Keijo imuri. Hauska peli. Kiva, kun kaikki saa osalta. Voi ristuus, kiitti. Se on satana mun vuoro. Hei, tää on mun peli. Niin. Tää oli tää mun kiisselipeli. Eikä tää ollut teistäkin viihdyttävää. Nyt laulatis. Keijo, mä voisin aloittaa tän mun lauluosuuden sun laajasta tuotannosta. Mä haluaisin valita semmosen kappaleen, mikä on todellakin niinku mennyt tänne mun ihon alle. Ja se on koskettanut mua tosi paljon. Ja se on antanut mulle paljon voimaa vuosien varrella. Ja mä valitsin kappaleen Abandon All Medejalta. Ja mä halusin nyt esittää sen sulle. Urkuri, ole hyvä. Okei, Keijo. Mä valittin kappaleeksi, minkä mä haluan sulle esittää tänään, Rotten Soundin Targets. Se on vähän vanhempi biisi. Olen kovasti seurannut sun uraa ja kehitystä laulajana. Mun se on ollut tärkeä merkkipaalu myös sulle, niin kuin mulle. Ja mä esitän sen sulle nyt. Toivottavasti sitä pidät. Targets!
sä vedit tosi kivasti. Mulle sydämeen tuli sellainen niin kuin, ihan oma kohta sulle. Sä menet mun ihanalle myös. Musta on kans kauhean kiva, että sä oot joka opetellut meidän biisejä. Sä voisit soittaa ne oikein. Opettelen. Seinä ei olla. Täältä sen tuosta ylä. Käsäs. No, tappeluksen se meni Vaasa Seinäjoki Akselilla taas. Mutta eiköhän me pojat saa rauhoittumaan ensi viikon jaksoon. Nähdään silloin. Oli vain kuolemaa.